Nyt joutuu vähän puhumaan kovempaa, koska täällä on melkoinen tuuli täällä Montbellin pätkän lähtöviivalla. Eli onko tää nyt sitten lauantain erikois, kun en minä muista, minä en oo kattonut karttaa ihan hirveästi. Meillä ei ole hirveätä stressiä tästä rallista. Aurinko paistaa, lämpö löytyy ehkä noin 20 astetta suurin piirtein tällä hetkellä. Tää tuuli ehkä vähän aiheuttaa olosuhteet kylmemmäksi, mutta ei haittaa. Ulkomailla on aina kiva. Nyt ollaan muuten sitten ihmiset rakkaat kaikki siellä ruudun toisella puolella. Rooman valtakunnan aikaisia ihmeitä. Eli kastelujärjestelmä näkyy tuolla takana. Aqueduct. VRC:llä semmonen pikku kellahdus. Vittu, että meni rikki tuo auto saatana. Mitä JP pääsi käymään? No en tiedä, mutta vittu, että meni rikki noinkin pienestä kellahdusta saatana. Lasikuitukoppi. Ne hajo. Legendaarinen kaatoryyppy. Hola! Se oli sitten shakedown-pätkä nähtynä ja Növillehän siihen pisti vehkeet katolleenkin oikein eteen. Silpuks, totaalisen rikki. Totally wrecked. No, ihan semmonen perushauska päivä. Naama vähän palanut ja kuumahan täällä on koko ajan. No ok, mä vähän liioittelen, juu. No eipä mitään. Katsotaan sitten, koska tulee kisaklippiä. Huomisestahan se ralli sitten alkaa perjantai. Me mennään Peselsin pätkälle, eli erikoiskoe numero 3 rallissa itsessään listalla. Ja lauantaina ja sunnuntainakin totta kai mennään jollekin pätkille, mutta Pesels on se virallinen erikoiskoe, mihin menemme huomenna. En tiedä, en usko, että huomiseen illan aikana ehdin editoimaan videoon, mutta katsotaan reissun jälkeen sitten jotain pientä klippiä vielä teille kotikatsoma. Minä kiitän, kuittaan ja toivotan kaikille hyvää yötä, morjestaan!